Katsohan terveysystäväni, tuossahan on 50-kyttyräinen kameli. Apua! Sehän murisee kuin 10 vihasta vompattia syyskiiman aikaan. Ja nyt siltä tulee suusta jotain outoa. Hölmö, nehän ovat kirkkaan heleitä painotuotteita. Hei, tuossa on jokin kyltti. Mitäköhän siinä lukee? DMP:n superpainokone, metallivärit, erikoislakat ja huippulaatu. Tuollahan voisi tehdä meistä 1 000 000 esitettä ja pudottaa ne Norjan lentokoneesta. Hyvä idea. Niin on. DMP on markkinoinnin toteuttaja. Postimerkistä talon kokoiseen ja yhdestä kappaleesta 100 000. DMP.fi. DMP jättää jäljen.